Moikka, onko tullut tässä tarttua katsomaan videosta tää tutorialia parista. Ja tällä kertaa mä ojeistan teitä, miten pelataan Copycratin valtakuntia. Ja mennään tässä suoraan tänne pariin, koska tää on pitkä juttu. Ja tosiaan mä voin näyttää, miten tänne ylipäätään pääsee. Tässä nyt aluksi, kun tuli mieleen. Elikkä tosiaan sä painat täältä add server, sit sä pistät tähän jonkun nimen, esim. Copycraft, tai siihen ei tarvi pistää yhtään mitään ylipäätään, se on ihan mitä sä haluat. Mutta IPX pistetään cop-craft.net, ja sitten se tulee sulle tänne alimpaan paikkaan, mut mulla on se, joten me ei tarvita sitä. Tosiaan sit sä vaan painat sitä ja join server, tai sä voit tuplaklikkaa sitä, tai miten teetkään, mut itse tuplaklikkaan, koska se on ehkä nopeinta. Sen jälkeen sä spawnaat tänne lobbyyn silja väliä, kunhan sut löytyy tämä inventori, että se on varmistettu, että se on kaikkialla ja tällä, että kaikilla pelaajilla, että ei pitäisi olla niinku mitään ongelmaa, mut kunhan sulta tämä löytyy, tämä palvelinvalikkoniminen item, niin se pitäisi pystyä pelaamaan sitä, ja sulla pitää olla nettiyhteys. Sitten sä klikkaat tätä, right-klikkaat sitä, tulee tämä valikko. Valtakunnat on tää, ja sitten sä vaan klikkaat tätä, sitä ei tarvi right-klikata. Tosiaan sen jälkeen se lähettää sut tänne, sä spawnat tähän. Ja tosiaan sitten sanotaan tälleen, kautta hub, niin pääset toikas muuten tonne lobbyyn, niin sitä pääset pelaamaan muita pelejä, sit kun niitä tulee tänne. Mut joo, täällä sit on säännöt, näitä mä en ala puhua, mut mä jätän nää tähän nyt niinku näkyviin tälleen niinku. Voitte pysäyttää jos haluatte, mut nää kantii tulee lukee ite. Ja tälleen, tossa on noi säännöt. Tosiaan, sitten sä oot tämmöisessä paikassa, jossa on kaikki juttuja ja tälleen, täällä on parkour muuten ja kaikkea tämmöstä. Mut tää ei oo nyt tärkeä. Sun ensimmäinen tehtävä on päästä pois täältä alueelta. Sulla tulee olemaan kiviset nämä työkalut, eli lapio, akse, eli kirves, miekka ja hakku. Sulla tulee löytyä ne kivisenä, kun sä spawnaat tänne ekaa kertaa. Sen jälkeen sä voit jatkaa, tai siis niitä voi käyttää ja tällainen. Sen jälkeen sä huomaat, että ensinnäkin tää on klaimattu. Täällä ei voi tehdä mitä mä voin tehdä, joten mun ei kannata näyttää sitä. Mutta se climb-alue menee jonnekin saakka. Sitten täältä löytyy niinku kaikkia muiden rakennuksia ja tälleen. Tosiaan nyt mä veikkaan, että me ollaan suht hyvän matkan päässä. Ja oikeastaan mä teen nyt tämmösen ihan vaan tätä tutorialia varten set day. En muuten käyttäisi tätä, mutta nyt tutorialia varten. Tosiaan sit kun sä oot ulkopuolella, sä tiedät sen, siis tää spawnin alue ei oo kauhean iso, eli sulla ei pitäisi olla iso ongelma siitä, että kannattaa vaan mennä vähän matkaa, niin sä pääset tänne jonnekin. Ja tässä on nyt ihan mukavan näköinen paikka. Okei, tässä nyt varmaan hyvä kohta on tässä. Tosta menee toi meidän raja, joten tehdään se johonkin tähän. Sanotaan, että me halutaan klaimaa tästä joesta pieni osa. Kumikin. Niin siis tää tehdään nyt siis sille. Sä klikkaat tästä. Sä kävelet tänne. Toiseen kulmaan. Sanotaan, että me halutaan klaimaa tuohon puuhun asti. Tai siis ei ehkä siihen sohvun. Jotenkin pelottaa. Ja sit me voidaan painaa tästä. Nyt tää alue. Näitten sisällä on klaimattu. Ihan tuolta huipulta ihan alas. Elikkä kuka tahansa. Ei voi vaan rikkoa tästä mitään tältä alueelta. Nytten sä voit tehdä näin, että sä tai nyt tosiaan sulla on tää alue. Sitten sä voit miettiä, nyt sä voit tehdä täällä mitä tahansa. Niinku leikkiä, rakentaa talon, tehdä mitä tahansa. Ottaa veden pois, voit vaikka kaivaa koko homman pois tai täyttää sen dirtillä. Ihan sama mitä sä teet sillä. Mut joo. Tosiaan, nyt mä voin opettaa sua, miten sä pystyt antaa sulle kavereille oikeudet tähän. Eli se toimii näin, että sä kirjoitat, trust, ja sit pelaaja. Mä aloitan nyt vaikka antaa Santulle oikeudet tähän. Joten sun pitää seisoa sen climbin sisällä, me ollaan siinä. Niin kautta trust, ja sit se pelaaja, jolle sä haluat antaa oikeudet. Nyt toi Santeri pystyy
rakentaa tämän alueen sisällä ihan kuin mä. Se pystyy tekemään kaikkia juttuja, paitsi niin kuin managee sitä climbia, eli tehdä sillä climbille jotain, esim. Poistaa sen. Mä voin näyttää myös siihen tota kohtaa. Tosiaan sitten, jos tajuat, että sä et halukkaan antaa sille oikeuksia, sä voit tehdä kautta untrust santu. Ja nyt se ei pysty enää tehdä tässä mitään. Jos sä teet sen tämän climbin ulkopuolella, tämän kautta trustin, niin nyt se pystyy tekemään kaikissa mun climbeissa asioita. Nyt se pystyy niinku rakentamaan ihan kaikissa mun climbamissa alueissa. Joten kautta untrust santu. Mä toivon, että ei tää ota sen tuotsiksi oikeuksia pois. Tosiaan, sitten myös on muita. Jos me halutaan, että pystyy koskemaan arkkuihin, niin on Contarnertrust Santo. Mikä siihen on se? Okei, tässäkin on siis ilmeisesti vaan se Untrust. Ihan samalla tavalla kuin muissa climeissa, eli Untrust. Sitten saat tänne pois niin kuin kaikki tämmöiset permits. Sitten on tosiaan se permissions kautta permission trust santu. Niin nyt nyt anna sitä, koska se häiritsisi. Ehkä, niin se pystyy sitten tehdä tälle climille mitä tahansa. Elikkä poistaa sen, muokkaa sitä. Tehdä niinku, antaa oikeuksia muille. Se on ihan sellainen kätevä komento, mut pitää sit varoa aina vaan sitä. Ja tälleen. Tässä on siis climeista pääasiassa. Veikkaan, että en unohtanut mitään tärkeää. Mutta tälleen se toimii pääasiassa. Tää on se tärkein. Ja sitten, jos haluat niinku climbin poistaa, niin abandon a climb. Silloin tää koko climbi on poistettu. Se tarkoittaa, että tätä climbia ei ole enää, ja kaikki pystytään käyttämään sitä ihan samalla tavalla kuin muutkin. Okei, nyt mä voin näyttää teille, miten raha toimii. Raha on toisiksi tärkein asia varmaan täällä servulla, joten mä näytän, miten se toimii. Tää toimii komennolla täysin, eli se kertoo kautta FE. Ja se on tää meidän rahasysteemi. Sitten sä voit vaan painaa tän. Nyt sä näet, paljon sulla on sitä pelin sisäistä rahaa, eli KP-koineja. Mulla on saatu tällä hetkellä tiettyjen skämmien takia, joihin olen kohdistunut. Ja tälleen, mutta silti aloitusraha on oikeastaan 100, joten ei mitään. Elikäs kun sä tuut tänne servolle, sun aloitusraha löytyy olevan 100. Tosiaan, nyt varmaan kätevin komento, mitä sä tarvit tässä, tulee olla kautta fe send, tai kautta fe help. Tästä, mä en tiedä toimiks tää mulla, mutta tossa näkyy nyt kaikki, niin kun jos ei jaksa katsoa tätä videota uudelleen tai jotain. Mut kumminkin. Sä pystyt myös katsoa muuten kautta fe sitten sen pelaajan nimi, niin sä saa nähdä paljon silloin rahaa santulaan ton verran, koska se ei oo joutunut käyttää tätä mihinkään vielä. Sitten Fesend. Mä voin lähettää Santulle niin paljon rahaa kuin mä haluan, kunhan mulla on se rahamäärä. Eli jos mä haluan lähettää 200 KPK, niin mä en pysty, koska mulla on vaan 100. Joten lähetetään sille 10. Nyt mä oon lähetetty 100 tolle. Eikö 10. Niin nyt se sille tulee viesti. Ja kun me tarkistetaan nyt tää Santun, niin sieltä löytyy 110. Ja meiltä löytyy itseltään, kautta fe, mulla on 90, eli se lähetti sen sillä. Ja tää on siis kätevä, niin jos sä jotain vaan niin oot silleen, että haluuks nää ilotulit raketit, sit se on silleen, joo mä voisin ostaa ne 10, niin sit se voi tehdä toimonen. Mutta täällä on myös muita juttuja, jotka mä näytän ihan kohta tähän kauppaan liittyen. Luulin, että mä kuvasin tämän jo, mutta ilmeisesti en kuvannut tätä. Ei ollut kuvas päällä. Tehdään sitä sitten uudelleen, ja nyt ei ole hirviötäkään häitsemässä. Koska tos äsken oli. Otetaan tosiaan hiekkaa nyt ja tolleen. Mutta tosiaan mä näytän nyt, miten tehdään tää kauppa. Tälleen. Sä tarvit eka siis chestin. Sitten pistät sinne sisälle, mitä sä haluat myydä. Tai siis, tää on vapaaehtoinen, jos sä haluat vaihtaa sen myöhemmin.
tai niinku valita sen tuossa myöhemmin, niin se on ok, mutta mä suosittelen pistää ainakin yhden sitä sinne aluksi, että niinku toimii hyvin. Sen jälkeen saatat Oaksign, tai siis Signin, ylipäätään kyltin, mikä tahansa saa olla. Sä pistät sen tähän eteen. Sä pistät siihen tälleen kauppa. Se toimii sulut, no siellä löytyy tutorial varmaan YouTubesta, jos et osaa jostain syystä laittaa noita sulkuja. Mutta tosiaan, tää on siis, siellä on sisällä sitä hiekkaa, eli tää kauppa myy sitä hiekkaa. Joten me voidaan pistää, että me tästä voi ostaa vaikka 2. Tähän pistetään siis vaan määrä, että paljon tähän, paljon sillä yhdellä myyntijutulla, tai ostajutulla, tulen siihen kohta, niin niinku tulee. Et jos sieltä ostaa joku sun kaupasta, niin paljon se saa siitä. Ja sit paljon niinku tarvii sitä tavaraa, että se saa sen palkan siitä käytännössä toisiin päin. Mut tosiaan seuraava rivi, sä pistät siihen osta, tai O, joka on niinku osta. Sit sä pistät siihen sen hinnan, esimerkiksi 10, että sä voit ostaa 10 KP-coinilla 2 hiekkaa, ei oo ehkä järkevä, mutta joo. Sitten M, joka on niinku myy, siihen voidaan pistää vaikka 1, koska sen pitää olla todella usein kantti olla halvempi. Ja sen jälkeen tää kauppa on käytännössä valmis. Chest jobs was successfully created. Ja nää tyhmät meni pränkkää, mut come on. No niin, mut kumminkin. Kuka se teki? Se oli toi, okei. Okay. Joo, mut nyt täällä on kauppa, tää toimii. Ja tälleen sit se voi vaan rikkaa, jos ei sitä halua enempää. Mut joo, nyt koska tää on mä en jaksa, niin tää on tässä, mulla ei kai oo mitään muuta juttua, en ainakaan muista, mutta jos te muistatte, että tässä puuttuu jotain, niin kertokaa sit ihmeessä mulle. Mut joo, ja mä ollaan muuten edistetty tällä aika paljon, kuten huomaatte, mut se video tulee seuraava video tulee tossa keskiviikkona, ja siinä näkyy myös, kun mä oltiin tuolla Indissä, tosin siinä ei näy, miten mä sain nää elytrot, mutta no, ei siinä ollut mitään ihmeellistä edes, me käytiin vaan siellä. En sitten saa, okei, no niin, nyt tää menee liian pitkäksi. Nähdään sitten seuraavan videon parissa, se on kyllä, että on siellä, moikka! Moikka!